Laitan tämän kuvaamaan nyt lähtee. Moro pikkupossu. Moro vaan, Big. Hei, Ja mikä tässä on räjähtänyt? No creeperi. Hei, tässä on sitä puuta. Niin. Hakkaan puuta. Laitetaan tää video YouTubeen. Käykö? Että sä hakkaat. Käy. Käy hyvin. Hei, missä mä oon? Hyvä. Mä oon surkea pelaa Voitko video. kuvaa nyt vähän muun? Näytä tonne ylös. Moro! Mä oon Mr. Jallu. Mä oon kattonut Master Ramsey PvP-videoita. Laittakaa kommenttiin, ketä videoita tekijää te katsotte. Kirjoittakaa vaan YouTubeen, että Master Ramsey Master suomalaisia pelivideoita, niin sieltä löytyy kaikki parhaimmat videot. Kiitos!